Tervetuloa kanavalle. Ollaan tässä Petteri Kallosen kanssa keskustelemassa ajankohtaisista asioista. Ja mikä sen ajankohtaisempaa voisi olla kuin, että Ruotsi saattaa kohta liittyä NATOon. Tämmöisiä huhuja on liikkeellä vahvasti. Mitäs mieltä olet, Petteri, asiasta? Are you listening? Damn. No ei mitään, kiva olla taas täällä juttelemassa, vaikka sä näistä asioista vähän enemmän tiedät kuin minä, mutta mä luulen, että onko ruotsalaiset sillä mielialalla, että jo oli aikakin. Mitä mieltä sä olit, Esko, tästä? Joo, siis tämähän ei ole vielä varmis siinä mielessä, että mulla on tässä uutinen ihan just äsken tullut, että Turkin presidentti Recep Tayyip Erdogan on siirtänyt Ruotsin NATO-jäsenyyshakemuksen maansa parlamentin ratifioitavaksi, se on aika hieno sana. Reuters ja AFP kertoo juuri äsken, että ei mitään muita yksityiskohtia, en mäkään tiedä sitä enempää, paitsi se, että silloin kun hän teki saman Suomen kanssa, niin siitä ei mennyt kauaa, kun Suomi oli jäsen. Tietysti. Joo. Millaisia tunteita herättää sinussa? Joo, hienoja. Tietysti Unkari on vielä sitten kantokaskessa siinä sisänä. Ei se ole niin kuin tosta vaan, mutta siis aika suuria hyppy oli se eteenpäin. Joo, mitä niin kuin tämmöinen suora kysymys, ansaitsevatko he paikkansa NATOon? Ruotsi ilman muuta ansaitsee. Siis se, että se kaveri, joka on niitä koraneita polttanut siellä Ruotsissa, niin sehän on tanskalainen ja sen lisäksi kaiken lisäksi todennäköisesti jopa saa rahoitusta Putinilta. Ruotsista kun puhutaan, niin mitä mieltä sä oot siitä, kun on uutisessa niin paljon sitä mellakointia, mikä siellä on, niin mistä se sun mielestä johtuu? No siinä suurimmat syythän on siitä, että siellä on maahanmuuttajia paljon ja ei ole töitä. Se on se iso juttu ja niitä ei ole saatu kotoutettua sinne ja tästä sitten se soppa syntyy ja toivotaan, että ei tule nyt tämmöisiä lisäjuttuja, niin kuin oliko se nyt, mistä se olikaan, Syyriasta vai mistä ollut pakolainen, joka tappoi kaksi ruotsalaista siellä jalkapallostadionin liepeillä. Tai se oli Belgiassa. Niin, toivottavasti niitä ei tule lisää, tämmöisiä kahjoja on liikkeellä. Kyllä. Mitäs muutamme tästä asiasta sitten? Ei, oikeastaan tästä, tämä oli vaan tämmöinen lyhyt juttu, mutta tämä voidaan otsikoida tästä siihen tyyliin, että Ruotsi lähti niin kuin nousukiitoon NATOa kohti. Ja sitten Esko, pitäisikö meidän vetää sama ruotsiksi? ei kai sentään. Ei kyllä irtoa multa. Riittääkö Sammo på svenska? Osaatko sä hyvin ruotsia? En yhtään oikeastaan. Jakan täällä lite svenska. Det tar ungefär en dag innan jag börjar tala svenska. Mitä haju, mitä sä just sanoit? Mä suomennan tämän, tämä oli täysin ruotsia. Siis mulla kestää noin yksi päivä. Siis kun mä oon Ruotsissa, ja ruotsalaiset ihmettelee, tai aikoinaan ihmetteli, kun mä työpuolesta olin Ruotsissa käymässä, niin mä puhuin ensimmäisenä päivänä englantia, seuraavana päivänä ruotsia, yllättäen. Ja sitten ne oli, what? Mitä? Miksi et sä eilen puhunut ruotsia? No, mun piti vähän sen orientoitua siihen ruotsin kieleen. No helvattu, sähän puhut hyvin ruotsia. Sama ranskaksi vielä sitten. Sama saksaksi, joo. Ranskaksi kestää vähän aikaa ja saksaksi kestää vähän aikaa. Mutta ymmärrätkö sä ranskaa tai saksaa? Mitä? Ymmärrätkö sä ranskaa tai saksaa? Joo, molempia. Mä pystyn, Saksassa on sama juttu, jos mä oon Saksassa päivän, niin sitten alkaa sujuu. Ranskassa lukusanat on kaikkein kurjimpia, koska ne on semmoisia hulluja. Eli esimerkkinä on joskus saattanut mainita, niin esimerkiksi 80 on 4x20, eli katr vää. Katr on 4 ja vää on 20, 4x20. Ja sitten, että jos ihan hullua, niin 99 on katr vään 19, eli 4x20 plus 19.
Tämmöinen mielenkiintoinen lukuopettelu tuonkin jo tähän välein. Ja sitten siihen voisi sanoa loppuun sitten, että Anna auf Hinterin Nebenüben Unterfort Zwischen. Nämä on semmoisia prepositioita, mitä käytetään saksan kielessä, ja niitä opeteltiin ulkoa. Mutta hei, tämä on tämmöinen okay. lyhyt viittaus siihen, että oikeasti asiasta, mitä oltiin keskustelemassa, niin mä olen sitä mieltä, että jonkin ajan kuluttua Ruotsi voisi olla Natossa, ja se olisi oikein hieno näpäytys Putinille. Eli sitten meillä on kunnollinen NATO-sisämeri. Kyllä, se on se kuulostaa, ja sitten Eskon terveiset Naton vastustajille. Ei tarvitse sanoa mitään, että nämä tuolla TikTokissa, ei TikTokissa, kun Twitterissä eli X:ssä, niin siellä on paljon näitä tämmöisiä, jotka ylistää Venäjää ja muuta tämmöistä ja ovat Venäjän trolleja tai sitten ihan kahjoja tyyppejä, jotka uskoo Venäjän voittoa ja luulee oikeasti, että Putin puhuu asiaa siellä, niin se on ihan käsittämätöntä. Muuten siihen voisi tähän loppukaneettina ennen kuin klousataan tämä keissi, niin sanoo vielä sen, että Latvia vai Liettua ehdotti tässä muutama päivä. Viime viikolla ehdotti, että mitäpäs jos suljettaisiin Venäjältä kokonaan Itämeri, eli ei pääse kulkemaan ollenkaan. Siitä syystä, mitä mieltä, että ovat niin tehneet temppuja siellä, ehkä. Eikö se kuulosta ihan hyvältä? Se kuulostaa hyvältä, mutta kun ei ole vielä suoraan vakuutta siihen, että onko ne oikeasti särkenyt sinne. Ja nyt kiinalaiset tietysti sanoo, että pitää olla puolueeton tutkinta siitä, että onko se kiinalainen alus käynyt siellä sorkkimassa niitä kaapeleita ja kaasuputkia ja johtoja siellä. Ja eikös Putin juuri vierailut Kiinassa? Kyllä vieraili, joo. Tämä oli aika ihmeellistä. Ja sieltä tulee Kiinasta, en niinkään tiedä, mutta ainakin Pohjois-Koreasta tulee nyt aseita ja ammuksia niin hurjaa vauhtia Venäjälle, ja se on aika kurja tilanne. Huolestuttava. Mihin niitä käytetään? Ukraina vasta. Se on kyllä. Mitään muutahan ne ei oikeasti pysty tekemään, että ei niillä ole mitään mahdollisuuksia, niin kuin ne uhoilee, että ne tekee sitä tätä Armenialle ja muille tämmöisille näin, jotka vähän nyt kukkoilee Venäjää vastaan, mutta ei ne pysty sitä onneksi tekemään, eikä ne pysty Baltiaa eikä Suomeakaan uhkaamaan, se on ihan mahdotonta. Kyllä, kyllä. Ja hei, seuraavaksi kun kuvataan video, niin me voitaisiin tehdä pieni briiffaus Ukrainan ja Venäjän välisestä sodasta, kuinka kauan sitä on mennyt ja miltä näyttää ja Kyllä. Meidän mietteet siitä. Näin voidaan tehdä. Kiitoksia kaikille tähän asti katsoneille ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja käykääpä katsomassa hurjaa TikTok-kanavaa, jota isännöi Petteri. Myös Eskulan TikTok, sitä pitää muistaa mainostaa. Kyllä, joo, hyvä. Kiitos ja palataan. Moi. Kiitos, moi.